No niin, morjesta taas. Volvo-kontenttia taas parhaimmillaan, eli jakopään vaihto tähän 200. Tähän on isän vanha auto. Jutteli hänen kanssaan, niin ei muista, että onko ikinä tehty niin kuin meidän aikana tehdä jakopään remontti. Kilometrejä ei varmasti ole niin kuin kertynyt sen puolelle, mutta kyllä niissä joku aika ikkunakin on, mitä niillä kannattaa ajella. Niin nyt olisi tarkoitus tehdä jakopään vaihto, öljyn vaihto, vesipumpun vaihto ja samalla stefat vaihdetaan tuohon nokka-akseliin ja kampiakseliin päähän, kun se vähän itkee joka suunnasta, niin vaihdetaan ne tiivistetyt ainakin tässä samalla. Pesin auton yksi päivä tuossa jo, oli ihan kauheassa tiesuolassa ja muussa, ei mennyt nähdä ikkunasta läpi enää. Niin sen nyt tuossa pikaisesti pesin tässä sisällä. On vähän mukavampi ruveta työskentelemään ja nyt se pitäisi vaan ottaa auto ylös ja ruveta vaan laskemaan nestetä pois. Hetken mietin, että tekisikö livenä tämän homman, että olisi tehnyt live-video, mutta olisi se aika pitkä pätkä ollut sekin kuvata ilman leikkaamista. Ja nyt on sen verran kova pakkanen, niin pitää lämmittimien tohista tuossa taustalla, niin se on aika ärsyttävän kuulosta koko ajan, semmoinen humina kuuluu, niin tehdään nyt tälleen perinteisesti normaalin videon muodossa. Mutta joskus olisi kyllä kiva kokeilla joku remppa live-video tehdä, joku yksinkertainen ruuvinvientö homma, että ei liikaa tarvitse keskittyä, niin katsotaan, jos jossain välissä saisi semmoisen tehty. Aloitetaan nyt hommat tässä. Öljyt on laskettu ja suodatin vaihdettu. Tässä nesteet tiputtaa, mutta tässä ei ole näköjään mitään roppuja. Se on varmaan tuo alavesiletku tuolta irrotettava, yläpuolelta otettava irti se. Ja tässä rupesin vähän näitä hihnoja nyt jo löysyttelemään, eli ohjaustoistimen pumpun hihna ensin pois ja sitten laturissa on tuossa parilla hihnalla. Niin voisi tuosta jo löysytellä vähän niin kuin valmiiksi. Tähän pitää ensin ottaa tuo flekti pois. Sitten tämä suojus pääsee vähän paremmin sinne näkemään asioita. Ja joka tapauksessa sun vesipumppu on tuossa flektin alla. Niin sinne päästävä. Ja nythän täällä on jo tilaa ihan eri tavalla. 97 tuo 237 000. Toivottavasti ei ole viimeisin vaihto, kun nyt on kuitenkin 400 000. Joo, pitää ottaa nyt tuo koppa tuosta pois ja alempi vesiletku jo ottaa pois. Ja pyöritellä moottori sitten nolla kohtaan. Vähän tekisi kyllä mieli taas ottaa tuo venttiilikoppa auki ja tiivisten vaihtaa, koska siitä se taas vuottaa edelleen. Se on kyllä nihke. Samalla näkisi varmasti sitten, että on ajoitukset kohdallaan, kun tuo ottaa pois. Venttiilikoppa on irti. Tuolta se on taas vuotanut tuosta ja tuosta, eli kierro jompikumpi sitten noin pahasti, vaikka massan kanssa olin. Silti on niin kuin valunut ja vuotanut. Ensimmäinen koppakin on irti. Alempaa ei saakka ennen kuin ottaa tuon hihnapyörän pois. Mutta voisi nyt tässä välissä pyörittää tuon jo valmiiksi tuohon ykkösen yläkolokohtaan. Sieltä pitäisi löytyä niin kuin ihan tuota kahtomalla, mutta noista saattaa kumit mennä, niin se ei enää pidä paikkansa. Nyt kun meillä on venttiilikoppa pois, niin me nähdään tästä, että ykkösessä pitäisi olla venttiilit molemmat kiinni, eli nämä sojottaa niin kuin tänne ylöspäin, vähän niin kuin nyt kakkosessa. Tehdään nyt se nollakohta ja sitten pitää sen jälkeen ruveta purkamaan tuolta hihnapyörää pois ja sitten saa tuo alamuovin pois ja sitten itse hihna. Sitten pitää ottaa tuo yläpyörä pois, että pääsee tuonne stefaan vaihtamaan. Tämä sama työkalu, mitä käytin tuossa perään stefan vaihossa,
niin tämä on alun perin tehty tätä varten, eli tuo käypi tämä kruunusysteemi niin tuonne hihnapyörän sisälle, niin saa pitää niin kuin tällä kiinni moottori vasten, kun avaa tuon napapultu. Siinä se nyt on koko jakopää yksinkertaisuudessaan. Näitä on sitten kanttihamppalla ja pyörillä hamppalla, niin kuin tuota jakopäähihnaa, niin kannattaa tarkistaa. Tai ottaa huomioon, että jos näyttää erilaiselta, niin ei laita sitä vaan hommaa oikein. Tässä on niin kuin kanttihammas. No, tässähän ajoitus nähdään, kun tässä on tämä suoja pelti päällä. Tämä on vähän kulunut, mutta se on tuossa paikalla, niin siellä on yläpuolella tuossa lovi. Ja tuossa on nyt lovi peilin kautta näkyy, ja se on tuossa taustalla tuommoinen niin kuin kohoviiva. Ja se nyt on niin kuin tuolla tavalla, että se niin kuin on se lovi siinä, niin alapää on silloin kohdallaan. Yläpuolen kohta, niin siinä on hammaspyörässä piste, ja siinä on tuossa takamuovissa on siinä jälki, niin silloin se on kohdalla. Eli nyt meillä on niin kuin jako laitettu. Ja sitten näissä kaksisatasissa, kun on vielä tuo pystyjakaja tuossa lohkon kyljessä, niin tuo hihnapyörä tuolla, niin sillä pyörii öljypumppu ja tuo virranjakaja. Niin sekin pitää ajoittaa myös. 900 on jo sitten virranjakaja tuolla niin kuin kannen takana, niin niissä ei ole enää tuon ajoituksella periaatteessa mitään väliä, koska sillä pyörii vaan tuo öljypumppu. Ja pakko oli varmistaa itsekin tuosta tuo jakomerkki, niin tuolla on kansan niin kuin merkki tuolla kopassa ja hammaspyörässä, koska tässä rupesin vähän ihmettelemään, kun se merkki on nyt niin kuin tuossa niin kuin itse pyörässä, mutta sitten siinä kopassa oleva merkki on taas täällä niin kuin ihan eri kohdassa. Mutta tuosta ehkä näkee just huonosti, niin tuossa on niin kuin se merkki, missä tuo niin kuin pitäisi olla, ja se on tuolla asti. Tuo on nyt löysytetty. Tässä on tämmönen jousi, niin mä oon aina laittanut, siinä on reikä tuossa, niin ensin ottaa vähän niin kuin löysälle ja ruuvi tai naula tuonne, niin se jääpi sitten, niin helpottaa elämää. Nyt se niin siitä sopi pois. Mutta tuo on tosissaan tuo hihnapyörä nyt niin kuin vieressä asennossa. Se luultavasti on kompensoitu nyt väärin myös tuolla ylhäällä, koska se on pyörinyt. Ehkä. Mutta mä joka tapauksessa laitan tämän oikein kohtaan ja sitten katsotaan se myöhemmin tuo virranjakajan kanssa sitten, että onko se oikein vai pitääkö virranjakaja nostaa ylös ja kääntää niin kuin yksi hammas eri asento. Tää ei ole tuolla mille kiinni. Pikkusen naputtelin, niin se lähti. Ja se pitää asentaa sitten niin, että se menee oikein kohtaan. Tuo on tuolla takana. Ja siinähän se olisi tuo Stefa. Ei näytä ihan ehjältä. Tai niin kuin on täältä vähän niin kuin, joo, tämähän on niin kuin aika valmista. On niin kuin revennyt ihan niin kuin tuosta jo. Siitähän se on vuotanut öljyä varmaan suurimmaksi osaksi nämä. Tää tuotolta nyt varovasti yrittää uittaa pois ja naputella uusi paikalla. Joo, tää on ihan niin kuin paska. Ai kun lähti mukavasti. Joo, tuo on varmaan yksi isoimpia öljyvuotoaiheuttajia. Tippaa öljyä tuohon sisälle. Joo, no meillä on ohtolamppu tässä päällä koko ajan. Joo, no me on valmistautunut. Kohta häviää sähköt meiltä, kun yksi vaihe hävisi hallista, niin joutuu vähän kahtomatta, mikä sillä nyt oikein. Nyt olisi kyllä kätevässä semmonen kuin joku
katsojakerta, että semmonen puolikarvan muotoinen ja sille lyönyt. Niin tämmöstä on jotenkin ei tee hyvältä lyödä tämmöisellä. No niin, nyt hävisi sähkö. Asentaja kahtomaan, mikä on mä. Eipä se haittaa, kun on ohtalamput. Nyt on muuten irti, mutta siinä on tuo taakse lähtevä vesiputki vielä paikalla. Eli tämmönen on tuo kiristäjä, niin siinä on reikä, niin se saapi tälleen niin kuin irrotettuun pois tuolta ja asennettua helposti. Vanhasta vesipumpusta ainakin tässä pitää ottaa nämä pinnapultit pois. Tälleen kun kiristää se 2 mutteria tuohon toisiinsa, niin sitten sen sapi ainakin tästä lähti ihan mukavasti. Sapi siirrettyä uuteen pumppuun sitten nämä. Helpompi tälleen irralla. Me saan tämän pumpun kaverilta. Pitäisi olla käyttämätön pumppu. Niin tässä ei ollut tiivisteitä. Biltemasta saa niinku pelkkää tiivistesarjaa, niin 5 €. Ja siinä on tuo paperitiivistehän nyt ei ole kovin kummonen, mutta mukava kun se on valmis. Sitten tässä on päällä tämmönen erikoinen O-rengas, mikä tulee tuohon ja tulee sitten kanttavasti. Ja sitten tämä toinen O-rengas, tämmönen neliskanttinen, niin se tulee tänne lähtee tänne koneen viereen tämä metalliputki, mikä menee lämpärille. Niin se tulee niinku tähän tämä pienempi O-rengas. Se voi laittaa tänne jo niinku valmiiksi. Noin. Eli tuossa on sitten oma läpipulttinsa tuossa. Tässä tämähän on niinku muuten tämmönen irtonainen. Meillä on oma läpipultti tuossa vesipumppu. Nyt on tasot niinku vanhasta tiivisteestä putsattu. Ja se tulee tuonne kanttavasti sitten se isompi O-rengas. Ja tässä on niinku, kun se ensin laittaa tämän vesipumpun tänne niinku paikalleen, niin ei kiristä vielä. Laittaa niinku pultit vähän niinku, että ne on siinä niinku paikalla, mutta ei ole tiukalla. Niin se pitää niinku aika hyvin saada nostettua tuonne ylöspäin. Pieni paine siihen niinku tänne. En nyt muista tarkkaan mihin väliin siihen saapi jonkun vääntörauva, että saapi sitä vähän niinku nostettua, että se tuo oikeasti tiivistyy. Ja sitten vasta tiukata nämä 2 on mutterilla ja muut on pultilla, niin että se rupea tuosta vuotamaan, niin siinä on sellainen pikku kohta, mikä on hyvä tarkastaa, että onnistuu. Tuosta laturin päältä sille pääsi vähän niin kuin vääntämään vesipumppu ylöspäin, että se tosissaan tuosta liitoksesta varmasti tiivistyy. Ja toisella kädellä väänsin ja sitten tiukkasin nuo mutterit, niin eiköhän se siinä. Toinen vaihtoehto tälleen, kun on auto nosturilla, niin pystyy myös aika kovasti tältä alhaalta niin kuin painamaan vaan toisella kädellä ylöspäin, mutta on se vähän hallitumpi ehkä tolleen, kun sopii vähän vipuvartti. Ja vähän näitä pulttien tiukkuuksia, niin nämä nyt ei taida olla kuin jossain tyyliin reilussa 10 newtonissa, mutta nyt laitoin käsiin vähän miten tuntui hyvältä. Tämä kiristinpultti 50 newtonia, samoin tuo nokka-akselin kiinnityspultti 50 newtonia ja sitten tämä kampiakselin pultti, niin näissä P200-sissa 60 newtonia plus 60 astetta. Joo, nyt mä tässä oikeastaan tältä alapuolelta oikein muuta olekaan, niin pitää se laskea auto alas ja ottaa tuo nokan käydä tuon nokan Stefan kimppuun. Ihan pulttipyssyllä otin pois nyt tuon. Pitää vaan kiinni tuosta kovasti hihnapyörästä, ettei se pääse niinku pyörimään. Ja tämä nyt lähtee tästä tälleen vaan vääntämällä, tää ei ole muulla kiinni.
Mutta en muista pääskö tän nyt lähtemään ilman, että ottaisi tuon hihnapyörän pois, mutta ei tätä tarvitse kun kääntää tuohon. Mutta Stefan voisin nyt ottaa sille, että mä otan tämän reunimmaisen pukin pois. Se voi vuottaa myös niinku tuosta välistä tuota öljyä. Niin mä käytän tämän irti ja laitan tuonne vähän massaan, niin saa olla helpommin pois tuon vanhan Stefan tuosta. Ja nyt on vähän laitettu tuonne massaa tuonne väliin ja 20 newtonia oli nuo ja tuo uusi Stefakin paikalla. Nyt pitäisi keksiä tuolle hammaspyörälle nyt semmonen juttu, millä sitä pitäisi kiinni, että saisi sen 50 newtonia venettyä. Tuolta ei tule sitten uutta. Nyt on laitettu hihna paikalleen. Kiristi on vielä löysällä. Eli ylhäällä on piste tuolla. Siinäkin on niin kuin piste tuolla muovissa olevan jäljen kohdalla. Ja alhaalla on sitten tuo hahlo tässä ulommassa ringulassa, niin tuon lohkossa olevan viivan kohdalla. Tää nyt ottaa tuo kiristimestä tuo ruuvi pois, että se tiukkenee. Tää laittaa sen verran sitten paikalleen tuo hihnapyörä, että saa pultin vähän niin kuin sinne suurin piirtein, että myötäpäivää saa kierittää koneen nyt vielä pari kertaa läpi, että varmistuu, että se varmasti on oikein. Ja sitten ottaa vielä hihnapyörä pois, pultti pois ja laittaa suojat paikalleen. Ja tuo tietysti pitää kiristää tässä kanssa sitten ennen kuin kopan laittaa, niin 50 newton. Laitoin nuo hihnat nyt tähän niin kuin jo paikoille ennen suojaa ja flektiä vähän helpompi oli niin kuin näin päin se tehdään. Mutta jännästi tässä nämäkin olevinna samanpituiset hihnat, kun tässä on tämä tuplahihna, niin ihan älytön pituusero on niin kuin. Saa nähdä mennyykö se toinenkin sitten vähän vai miten, mutta on vähän. Nämä tuplahinnat tuntuu, että nämä ei vaan toimi. Aina on jompikumpi vähän tiukempi. Joo. Täpä laittaa nyt tuonne flektiin ja ruveta sitten kiristelemään noita. Muistutuksena, että ennen kuin tämän laittaa paikalle, niin pitää tuo yläkoppa laittaa. Sattuu vaan minulla nyt olemaan vähän huonossa kunnossa tämä, niin katsoisi löytyisi ehjä tuohon ennen kuin laittaa. Mutta nyt tuli tässä mieleen, että kun tuo nyt oli tuo apuakselin jako pielessä ja nyt me muutin sen oikeaan paikkaan, niin pitää tämä virran jakaja nyt niin pyörää, että se on ollut hamppan piirissä tyyli. Ylhäältä päin, niin kun tätä kun katsotaan, tuolla on tuo, mihin tuo säätöpultti kiinni. Ja tässä mallissa, niin tuossa on se, milloin se ampuu. Niin, että tämä nyt olisi yläkolokohdassa niin ykkösen kohdalla. Eli tuon kannen mukaan niin ykkössylinterin. Se on suurin piirtein niin tässä tänne, mikä anturi täällä nyt on, tässä versiossa, niin
suurin piirtein niin kuin sinne päin. Joissain vanhemmissa on ihan niin kuin merkki tässä, mihin pitää tuon osoittaa silloin, kun moottori on ykkösen yläkolokohdassa. Mutta tässä nyt ei sinällään ole, mutta karkeasti jotenkin noin se tuossa on. Ja siinä on niin kuin säätövara. Tuossa on niin kuin keskellä, eli tuossa on nyt ykkösen yläkolokohdassa. Ja tämähän tulee tähän niin kuin näin. Ja tuohon on niin kuin ykkösen tuluppa johto ollutkin noin. Eli se on nyt ykkösen kohdalla. Ja sitten kun siinä on vielä säätövaraa jonkun verran, niin uskon, että nyt ollaan niin kuin hyvin lähellä. Pitää laittaa tuohon ja hakea se ennakko, kunhan sopi koneen pyörimään. Joo, nyt olisi kone taas nipussa. Sillä on uudet öljyt sisällä, jäähdytysnesteet sisällä. Hihnat on paikallaan, venttiilikoppa on paikallaan, flekti on paikallaan. Ja nyt se pitäisi lyödä käyntiin ja katsoa, mitä tapahtuu. Tässä on nyt pari ekstra juttua niin kuin tähän normiremontin lisäksi. Normiremontin jälkeen periaatteessa, jos kun laittaa auto käyntiin ja katsoo, että mitään erikoista ei tapahdu, niin homma on selvä. Mutta tässä on semmoinen, että se virranjakaja oli niin kuin väärin asetettu, niin pitää tarkistaa tuo ennakko. Se on olevinaan nyt laitettu tuohon, niin kuin missä se pitäisi olla, että ykkösen kohdalla. Mutta hieno säätö tietysti pitää nyt tehdä, niin minulla on tuo mittari tuossa jo kytketty. Katsotaan se perusennakko. Ja toinen semmoinen juttu, mikä tässä on, niin tyhjäkäynnin säätö. Eli tässä K-jetissähän se tyhjäkäynti säädetään, tuolla on tuommoinen muovinen ruuvi. Niin me vaihan tähän tuon kannessa olevan mittarin lämpötilan anturin, koska sen mittari näyttää niin kuin väärin. Ja se mulla on irrottaessa katkesi tämä tyhjäkäynnin säätöruuvi, tämmöinen muovinen. Ja nyt on uusi paikallaan. Niin en tiedä nyt missä tuo tyhjäkäynti niin kuin on, että onko se miten korkealla, että se nyt on vaan tuonne katkennen tilalle niin kuin ruuvattu johonkin kohti. Niin siinä on se ennakko ja tyhjäkäynti nyt muuttunut tässä niin kuin remontin aikana. Mutta katsotaan, jos saataisiin tuo auto käyntiin, katsotaan ennakko tuolla lampulla ja tällä myös nähdään kierrokset, niin jos saadaan pyörimään niin kunhan vähän lämpimään, niin voi jäsiättää tuossa ihan mittarin mukaan sitten kohdalle. Tiedätkö, tähän tuli viimeinen varmistus, että ei ole mitään. Sillä pitäisi mitään ihmeempiä olla. Ennakko on aika kaukana, taittaa jossa 20. Ja sitä vähän siettyksi. Se pitäisi olla varmaan tyhjäkännillä, kun on se luokka 12,5 tässä, ainakin jonkun kirjan mukaan. Niin nyt voisi niin kuin sinne säättää. Vieläkin on kovat, että
Se olisi siinä varmaan sehän tuo olisi 14. Ja kierrokset on nyt vähän pienellä. Eli tuossa minulla näkyy nuo kierrokset. Sieltä vielä vähän isommalle. Ennakko on nyt aika lähellä sitä 12,5 tälleen tyhjäkön. Sammutetaan ja katsotaan öljynpinta. Muistaa, että välillä katsoo vähän nestetäkin, että ei käytä ihan liian paljon. Eli kastaa vielä öljynpintakin tossa sitten. Ja tässä nyt enää muuta olekaan kuin nämä kahtot tuossa ja käyttää tosissaan lämpimäksi sitten säättää viimeiset tyhjäkännisäädöt. Nyt on aika tarkka 900 tyhjäkäynti. Ja perusennakko se sanoisinko 12,5 tyhjäkäynnillä ja siitä lähtee nousemaan sitten kun kierrosta laittaa. Vähän liikkailemmekin nestetään tuolla. Jättää yli. Yes. Homma buen. Ei buen ster. Moro.